Tervehdys Hämeen puistosta. Ollaan syyskävelyllä ihmettelemässä, mitä kaupunkitilasta löytyy. Mukaan tulee Riitta Vesanto, kulttuuriluotsi, joka on paikallishistorian tuntija. Ja hän on ollut myös suunnittelemassa kulttuuriraitteja, jotka ovat Tampereen kaupungin tekemiä tällaisia kävely- ja pyöräilykierroksia eri teemojen ympärillä, merkkihenkilöiden sekä paikallishistorian ympärillä. Tänään hieman sivutaan Viivilön raittia ja ennen kaikkea Viivilön teemaa. Riitta on Viivilönnin ystävä ehdottomasti ja hän tietää paljon tästä aiheesta. Täällä takana on Tyttölyseo eli Viivilönnin suunnittelema suomalainen tyttökoulu, nykyään Viivilönnin koulu. Ihmetellään sitäkin vähän lähempää. Se on todella juhlallinen rakennus täällä keskustassa. Tervetuloa. Terve. Tervehdys. Mukava nähdä. No niinpä, tervetuloa. No niin. Syksy on koittanut. Näin on. Täällä on tämä Viivilönnin koulu. Joo. Komea rakennus. On. Rakennus, josta Vivin arkkitehtuuriura alkoi. Ja tamperelaiset kouluihmiset oli aika rohkeita, kun tilasivat 26-vuotiaalta vielä naisarkkitehdiltä tällaisen pytingin. Ja Vivihän sitten lähti Englantiin ja Skotlantiin vähän opiskelemaan, miten siellä suuressa maailmassa kouluja oli rakennettu. Ja hän ihastui joihinkin ratkaisuihin ja toi ne tänne Suomeen. Aivan. Et tässä ei vielä ole sitä Jugendin peruskoristelua. Tämä on vähän kuin skottilaista kotikkaa edustava talo, mutta hieno on tämäkin. Pientä pintamaalia tarvitsisi kyllä, mutta sisältä se on silkkoa. Sehän on aivan niin kuin katedraali tuolta Satamakadun puolelta. Ne juhlasalin ikkunat on todella upeat. Ja sitten kun muistetaan, että tämä siihen aikaan 1920 valmistui, niin tämä esplanadi oli ympäröity matalilla puutaloilla. Tämähän oli vaikuttava näky silloin 1900-luvun alussa. Kyllä. Aivan varmasti huikea tunne ollut mennä tuommoiseen kouluun ja vieläkin. Kyllä, joo. Joo, mä oon muutaman kerran kysynyt näiltä nuorilta miehiltä, jotka on tullut vastaan, kun mä aika usein käyn täällä, niin että tiedättekö, kuka tämän koulun on suunnitellut? Kaikki ties. Ja sitten kysyivät, että minkälainen tämä Vivilön oli. Hän oli semmoinen ensimmäinen arkkitehti. Vivillä oli sellainen tapa työskennellä, että hän suunnitteli mielessään rakennuksen toiminnat ja kaikki muutkin rakenteelliset asiat ja sitten vasta teki plaanin, niin kuin hän itse totesi. Eli siis hän ei itse asiassa luonnostellut kovin paljon näitä rakennuksia, vaan se oli hänellä mielessä ja sitten hän kertoi jossakin haastattelussa, että hänellä oli valtava mielikuvitus ja se varmaan myös tämä valtava mielikuvitus oli eduksi myös näissä isojenkin talojen suunnittelussa. Ja sen takia hän oli hyvin nopea piirtäjä, että melkein viikossa varmaan teki tämmöisen pytingin suunnitelmat. Ja sitten yksi semmoinen merkille pantava seikka on nämä ikkunat, jotka on myös Vivin tavaramerkki. Tässäkin kun laskee, niin tässä on yli 10 erilaista ikkunamuotoa. Ja sitten miten paljon täällä on ikkunoita. Ja se valon merkitys oli Viville ihan hirvittävän tärkeä, että joka puolelta tuli luokkahuoneisiin valoa. Se on myös yksi hyvin tämmöinen tavaramerkki. Joo, eikä hän ollut itsekin käynyt suomalaisen tyttökoulun? Kyllä kävi. Hän aloitti koulutaipalensa ruotsinkielisestä kansakoulusta ja sitten kun hän oli ensimmäinen tässä perustetussa, onko se suomalainen tyttökoulu, jossa myös hänen isänsä oli kuulemma perustamassa. Ja sitä hän kävi pari vuotta enemmän kuin muut. Ilmeisesti hän sairasteli sen verran paljon, koska tuossa koulun näissä kirjoissa on merkintä, että poissaolon syy, että se on poissaolo. Sitten hän lähti opiskelemaan sitten Tampereen teollisuuskouluun ja ajattelee, hän oli niin kuin yksi ainut tyttö 13 pojan joukossa. Ja tämähän tarkoitti sitä, että hän ei voinut osallistua samoille tunnille. Ja hän kertoi jossakin haastattelussa, että hän oli etuoikeutettu, hän sai yksityisopetusta. Mutta kyllä hän auttoi näitä poikia opiskelussa, koska aika moni poika ei ollut käynyt koulua lainkaan. Ja sitten hän jatkoi arkkitehtiopintoja. Arkkitehti Schreck, joka oli koulun johtaja, niin näki tämän Viivin poikkeuksellisen taidon ja tietysti palavan innon suunnitteluun. Ja hän ehdotti, että Vivi lähtisi Helsingin polyteknilliseen opistoon
opiskelemaan arkkitehtuuria. Ja sinne hän meni ylimääräisenä opiskelijana, kun siihen aikaan naiset ei saanut mitään muuta opiskelupaikkaa. Ja kerrotaan, että siihen aikaan naisen piti luopua sukupuolestaankin. Piti hakea vapautusta. Vapautusta. Ainakin sellaista väliaikaista. Myönnetäänkö sitä enää nykyään edes, jos hakee? En tiedä. Joo, mutta se oli kyllä sitä maailman-aikaa, että kun naisten asema ei ollut silloin 1800-luvun lopulla kovin kummonen, jos verrataan miesten asemaan, mutta sekin kuvastaa Vivin kamalaa rautasta tahtoa, että hän niin kuin vaan ei ehkä masentunutkaan tämmöisistä eleistä, vaan opiskeli ja 3 vuodessa hän valmistui arkkitehdiksi ja siihen aikaan naiset käytti 3 vuotta ja miehet ehkä 4 vuotta. Mutta tämä rakennusmestarikoulutus, jota hän kerkesi vuoden käydä, niin luettiin hänelle eduksi. Siitä oli varmaan hänelle hyötyä myös näissä rakennussuunnittelutehtävissäkin, kun hän tajusi sen tekniikankin, miten tehdään. Ja ennen aikaa näillä vanhemmilla rakennuksilla ei ollut rakennusvalvontaa, vaan arkkitehti siellä telineillä kiipeili ja tarkasti, että rakennusmiehet on tehnyt kunnolla töitä. Hän kävi silloin ihan uransa alkuvaiheessa tämmöisen matka-apurahan turvin Skotlannissa, Aberdeenissa tutustumassa graniitin käyttöön rakennuksissa, mutta sitten kun hänelle selvisi, että hän sai koulurakennuksen suunnittelun tehtäväkseen, niin hän sitten laajensi tätä tutustumista aluettaan ja sai ihan vapaat oikeudet kulkea näissä Aberdeenin ja Englannin kouluissa imemässä vaikutteita kyseisten koulujen tilaratkaisusta. Ja joskus kun Viviltä kysyttiin, että mikä oli hänen rakkain työnsä, niin hän vastasi ensimmäinen. Ja siitä hän voisi tulkita, että se on juuri tämä koulu. Mutta onnistuneimmaksi työkseen hän nimesi entisen kauppaoppilaitoksen. Mennäänkö sisälle? Mennään sisälle, koska sieltä me nähdään konkreettisesti ne ideat, mitä Vivi kävi sieltä Skotlannista hakemassa. Yhteiset aulat. Yhteiset aulat, tilaavat aulat, josta sitten luokkahuoneisiin päästiin. Ei ollut pitkiä käytäviä, pimeitä käytäviä. Ja portaikot oli hyvin kodikkaita, tämmöisiä leveitä. Ja sitten tämä pylväikkö on aivan mahtavaa. Ajatelkaa koululaisille, nuorille ja lapsille hän tekee näin kauniita ympäristöjä. Ja nuo kaaret on aivan valtavat, että mä itse asiassa aina henkistyn, kun mä tuun tämmöisiin kauniisiin paikkoihin, että ryhti suoristuu ja ajattelin, että voiko olla näin kaunista. Niin, samanlainen olo mulla on jotenkin, tänne kävelee vähän niin kuin jonnekin. Tää on vähän linnamainen, niin, linnamainen mutta sitten kuitenkin tänne. Kodikas. Kyllä, ja harmoniset värit. Harmoniset värit. No niin, nyt ollaan vanhalla talouskoululla ja nykyäänhän täällä toimii Saskyn palvelualojen ammattioppilaitos sekä heidän ravintola Viivi. Kokit ja tarjoilijat, leipurit, kondiittorit, matkailu- ja liikeala ainakin toimii tässä. Ja hieno rakennus. Tämä taitaa olla 1905 valmistunut, eikö niin? Kyllä vaan. Ja itse asiassa tämä on miesten alkuunpanema koulu. Että tämä aikaisemmin toimi tuolla niin sanotussa raittiustalossa, mutta kun tilat kävi pieniksi, niin sitten päätettiin tilata Tampereen omalta tytöltä tämä koulu. Ja siinähän oli sellainenkin tarina, että tässä rakennuksessa nyt sitten näkyy tämä Viivin perusteellisuus, miten hän perehtyy annettuun tehtävään. Hän ei ollut mikään köksäihminen itse. Äiti hoiti talouden ja myös kotiapulainen, mutta siitä huolimatta hän otti tämän vakavasti ja kävi Ruotsissa tutustumassa talouskouluihin, kun siellä ehkä tämä aate oli pitemmällä ja sitten myös tutustui talouskoulun toimintaan 2 viikon ajan, että mitä siellä itse asiassa tehtiin. Ja sitten rakensi tämän konseptin ja tosiaan niin täällähän ei ole mitään auloja, koska täällä toiminta perustui semmoiseen pienryhmätoimintaan, oli 5 hengen opiskelijaryhmiä. Jälleen loistava Viivin työ ja
monesti mietitään, että minkähän takia tämmöinen rakennus on tähän tehty. Mutta sitten kun katsoo näitä talon koristeyksityiskohtia ja ruvetaan miettimään, että minkä takia tuolla on possu kuvattu ja minkä takia siellä on niin kuin ankka kuvattu ja erilaisia puutarhakasveja, niin sitten voisi miettiä, että hetki vaan, täällä talon sisällä tehdään jotakin niihin liittyvää. Musta se on hienoa. Niin, kyllä. Ja sehän on edelleen aika lailla samassa käytössä kuin ennenkin. Kyllä. Tämä on musta Vivin semmoinen intiimein työ minun mielestä. Tämä on pieni ja kompakti ja kuitenkin hän on taas paneutunut hienosti tähän annettuun tehtävään. No se 1900-luvun alku taisi olla Viville erityisen kiireistä suunnitteluaikaa. Aivan superkiireistä ja ilman äitinsä tukea niin tuskin olisi selvinnyt siitä. Ja kyllä hän perusti myös tänne Tampereelle sen kauan unelmoimansa toimiston. Arkkitehtitoimiston Suomen ensimmäisenä naisarkkitehtinä. Ja hän palkkasi sinne myös naisarkkitehtejä, koska tiesi, että se työllistyminen on vaikeata. Joo. Ja hän teki yötä myötä töitä, seisten yleensä, mikä aiheutti sitten hänelle ongelmia vanhemmiten. Ja hän kävi sitten Wiesbadenissa esimerkiksi kylpylässä saamassa hoitoa rasitusoireisiin. Joo, ja lääkäri taisi määrätä hänelle lepoa. Kyllä. Miten se oli? Hän antoi luvan tehdä töitä yömyöhään, jos Vivi malttoi levätä aamupäivän. Joo. Ei hän niistä välittänyt. Hän oli hirvittävä työmyyrä. Joo. Ja ammattimoraali oli valtava. Kun häneltä joskus kysyttiin, että miltä tuntui, kun hän voitti niin monet kisat. Että miten se voittaminen tuntui. Niin. Että ei oikeastaan miltään. Se oli työtä, jota hän rakasti. Hän ei ylpistynyt. Joo. Ja varmasti se mahdollisti hänelle myös niitä toteutuksia, koska varmaan ehkä naisena ei olisi saanut välttämättä niitä kaikkia työtehtäviä. Koska kilpailuihin osallistuttiin nimimerkin turvin. Se oli aika kitkerää keskustelua Tampereen miespuolisten arkkitehtikollegoiden piirissä. Jopa paikallislehtiin kirjoitettiin ja arveltiin, että kilpailulautakunta ei ollut ajan tasalla tai sitten ei ollut noudatettu näitä kilpailusääntöjä, mutta eivät ne menneet läpi. Hän voitti aika monta kilpailua, mutta tämä oli tilaustyö. Tilaustyö. Talouskoulu. Ja täytyy muistaa, että Vivi sai niin sanotusti voita leivän päälle yksityistalojen suunnittelussa. Viivihän vietti lapsuutensa, kasvoi siellä Onkiniemessä, eikö niin? Kyllä. Mitäs arvelet, että se on vaikuttanut hänen maailmankuvaansa ja arkkitehtuuriin? Maailmankuvansa kyllä vaikutti sillä tavalla, että Viivi kun muisteli sitä ihanaa Onkiniemen kotia, joka oli oluttehtaan työsuhdeasunto, koska Wilhelm isä oli Onkiniemen oluttehtaan panimomestari ja äiti oli kotiäiti. Ja äidin vaikutuksesta koti oli kauniisti sisustettu, puutarha oli hyvin hoidettu ja seuraelämäkin oli aika vilkasta. Heillä käytiin kylässä ja he kävivät kylässä ja vuosittaiset kravustusmatkat Näsijärvelle olivat hyvin tärkeitä. Ja kerrotaan, että Vivi sai rakentaa oman majan. Eli jollain tavalla, jos minä ajattelisin, niin se oli Vivin tämmöinen arkkitehtuurin alkupamaus. Että hänellä annettiin vapaat kädet tehdä tämmöinen maja. Ja vanhemmat oli ihmeissään, että miten tuommoinen nuori tyttö tuommoisia osaa tehdä. Ja Viiviä tuettiin selvästikin Joo, näissä pyrkimyksissä. Tukivat. Joo. Eivät ihmetelleet tyttären ominaisuuksia. Ja tässäkin talossa niin pystyy näkemään Viivin rakkauden kasveihin. Että täällähän on kasveja ihan mahdottomasti joka paikassa. Mutta sitten tuli semmoinen tilanne, että isä Wilhelm kuoli, kun Viivi oli 16 vanha. Ja kun se oli työsuhdeasunto, niin 4 lapsen yksinhuoltaja Matilda joutui muuttamaan tässä ihanasta huvilasta pois. Ja pari osoitetta oli Puutarhakadulla ja se toinen Puutarhakadun osoite niin oli niinkin merkittävää, että Matilda otti pankkilainaa, osti sen talon ja elätti perheensä vuokraamalla huoneita ja tekemällä myös tämmöisiä käsitöitä ja auttamassa ystäviensä liikkeessä. Kurkistetaanko sinne Suomen kauneimpaan rappukäytävään? Kyllä vaan.
ollaan täällä keskustan ruuhkassa. Ja ruuhkastahan se oli se Viivinkin suunnittelu siihen aikaan, kun paloasema laitettiin tulille niin sanotusti. Todella. Ja tää on kyllä keskeisellä paikalla ja siinä kilpailuasetustekstissä luki, että pitää huomioida tämä kaupungin keskeinen paikka tässä suunnittelussa. Ja Vivi, hän teki työtä käskettyä, mutta hänellä oli valtava hieno tämä idea, että tuo tontti on aika ahdas. Hän teki kaarimuodon tähän talon ja käytti aivan mielettömästi tätä rakastamansa graniittia. Joo. Hän sai nyt oikein revitellä, niin sanotusti. Ja tämähän otettiin käyttöön 1908. Joo. Ja tämä oli kans aika monelle tamperelaiselle miesarkkitehdille taas semmoinen kitkerä paikka, että nainen voittaa kilpailun talosta, joka on täysin tarkoitettu miehille. Että mitä hän ymmärtää palotoimesta. Ja jälleen nimettömällä tai nimimerkillä kyllä. Sen voitti. Joo. Ja sitten tämä on aika jännästi suunniteltu, että Vivi osasi tämän tekniikan, että nuo sen aikaiset hevostallit tai mistä hevoset lähti sammuttamaan paloa, niin toimivat edelleen tämmöisten nykyisten paloautojen mittoin. Juuri ja juuri. Se on millistä kiinni. Ja viereinen kauppaoppilaitos, oliko se nyt sitten tilaustyö vai? Ei, kilpailutyö. Kilpailuvoitto sekin, kyllä. Joo. Ja siinä taas kilpailulautakunta asetti, että se pitää olla semmoinen yksinkertainen. Ja Vivi päätyi sitten tämmöiseen kantti kertaa kantti ratkaisuun. Ja se oli erittäin onnistunut ja Vivihän piti tätä rakennusta onnistuneimpana työnään. Ja tässä on jännä piirre, että tiilien välilaastit on keltaista väriä, joka tekee siitä kevyemmän. Joo. Ja siinä oli myös kaunis mansardikatto aikaisempaan. Oli ennen 1950-luvun alkua. Mutta sitten korotettiin. Tarvittiin lisää tilaa. Joo. Ja se kaunis katto, joka myötäili myös tätä paloaseman kattolinjaa, niin se hävisi. Ja Vivi oli todella pahoillaan siitä, että häneltä ei edes kysytty tästä korjauksesta. Ja se kuvastaa hyvin, miten pahoillaan hän oli, että hän vielä 50-luvullakin, 50 vuotta tapahtuneen jälkeen, niin muisti tämän asian. Ja hän koki vääryyttä. Silloin kun paloasema otettiin käyttöön ja silloin edettiin vielä hevosaikaa, niin ne valjaat oli ripustettu kattoon. Sitten kun tuli palohälytys, hevoset alle ja pudotettiin valjaat hevosille ja sitten lähdettiin sammuttamaan paloa. Aikamoista aikaa ja letkut kuivatettiin tuolla tornissa. Tuossa aivan upeassa tornissa. Joo. Inspiroiva päivä kävellä katselemassa. Kyllä vaan, ja täytyy muistaa, että Tampere on täynnä kauniita rakennuksia, ei pelkästään Vivi Lönnin rakennuksia, vaan täällä on myös hänen opiskelukavereittensa rakennuksia. Federley, Lars Sonck ja yksi erittäin tärkeä ystävä hänellä oli Almas Lindgren, joka kanssa hän voitti muutaman suunnittelukilpailun. Ja minkä takia tämä rakennettu ympäristö on meille ihan taviksellekin tärkeää. Meidän pitäisi miettiä sitä, että kun täällä kävellään, ja että minkä takia näitä taloja on rakennettu. Ne on rakennettu meille ihmisille kodeiksi, koululaisille kouluiksi, työpaikoiksi. Ja sitten on vielä tämmöisiä hienoja julkisia rakennuksia, esimerkiksi teatterit ja muut sellaiset. Ja sitten pitäisi osata pysähtyä ja katsella taloja ja talojen yksityiskohtia. Kuten tuolla edessä esimerkiksi. Kyllä. Moni ihmettelee, että minkä takia tuommoinen alaston mies on tuossa parvekkeen nurkalla ja kantaa ilmeisen raskasta taakkaa. No jos pikkusen pöyhii historiaa, saa selville, että rakennus on niin sanotusti keskuskeittiö. Ja se oli aivan mullistava Suomessa tämmöinen, että alakerrassa oli keskuskeittiö, josta talon asukkaat saattoi tilata koteihinsa ruokaa. Ja mä oon joskus miettinyt sitä, että tämähän olisi ollut oivallinen Vivin
koti, koska hän työkiireittensä vuoksi ei kerennyt tehdä ruokaa ja tähän olisi voinut tilata ruokaa ja keskittyä sitten työntekoon. Loistava idea. Tiedätkö, että toimitettiinko se tarjoilemalla huoneisiin vai Ei, pitikö käydä ei itse tarjoilijana eikä ton näköisenä tarjoilijana, vaan se tuotiin hissillä. Kiitos Riitta. Kiitos inspiroivasta kävelystä ja kiitoksia teillekin seurasta. Kiitoksia sinullekin. Ensi kertaa. Moikka!